Hei, näillä se viisuavaimen on pakko olla. Me ei niitä enää mihinkään muualle etsimään. Joo, mä epäilen kans Jarkkoa ja Lauraa. Nehän asuu tässä. Kumpi menee? Messää. Taas? Mm. Aina. Moikka! Moi! Moi! Mitä sä teet täällä? Sunhan pitäisi olla telkkarissa suorassa lähetyksessä. No ja siellä pitäisi olla ja siellä mä aina välillä onkin, mutta meillä on suuren suuri ongelma. Mä oon ihan pulassa, viisuavain on hukassa. Onko se teillä? Sanokaa please, että se on teillä. Ei oo. Kato. Ei oo. Vuonna 69 te olitte edustaa Suomea Madridissa ja sillä Yle mokas. Joo, silloin hävisi tiedotusmateriaali. Se oli sillä tavalla, että se löytyi vasta sen jälkeen, kun me oltiin lentokoneessa takaisin kotimaahan tulossa. No sen takia mä ajattelin, että siinä olisi syytä niin olla vähän katkera Ylelle ja kostaa viemällä meidän viisuavain. No, ei meillä nyt semmoista kostomentaliteettia ole. Auttakaa mua, mä oon ihan hirveässä pulassa. Mihin mä nyt meen? Sen on varmaan vienyt joku, joka on aina halunnut laulaa Euroviisussa, mutta ei ole koskaan saanut. Niin, ja niitä ei ole silleen kuin 5 miljoonaa kappaletta Suomessa. Niin. Aivan. Ei voi mitään, sit kiitti teille. Anteeksi, että mä häiritsin. Mulla hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Moi. Eikö niillä mitään? Mä en keksi enää mitään. Onpa surullista. Nyt sitä ei kyllä tänä vuonna jaeta sitten ollenkaan. Ei niin, ei voi mitään. Nyt ei kyllä enää auta odottaa, meidän pakko mennä, meitä odotetaan jo lavalla.